toivottavasti vuoden päästä käytävissä eduskuntavaaleissa pääsee läpi yhteiskuntaa ymmärtäviä ihmisiä eri aloilta, eri sektoreilta. Toivottavasti eduskunta täyttyy sellaisista ihmisistä, jotka ymmärtää yhteiskunnan pyörimistä, rataksen pyörimistä, eri teollisuuden alojen toimintoja. Toivottavasti eduskuntaa valitaan järjen ihmisiä, tolkun ihmisiä. Eduskunta tarvitsee päättäjiä, jotka näkevät kokonaisuuden metsän puilta, hahmottavat isoja kuvioita, näkevät helikopterivinkkelistä. Moi!